mahdottomat ja mahdolliset. Näinhän me ihmisinä olemme tottuneet asioita jaottelemaan. On niitä, jotka ovat ihan mahdottomia toteutumaan ja tapahtumaan, ja sitten niitä, jotka ovat mahdollisia. No, tänä aamuna lueskelin Raamattua tuolta evankeliumeista ja siellä niitä kertomuksia, joissa kerrottiin Jeesuksen elämästä, kuinka hänen kohdallaan näytti siltä, että oikeastaan mikään ei ole mahdotonta. Siellä sairaat paranivat, sokeat saivat näkönsä, kuurot saivat kuulonsa, jopa kuolleita herätettiin. Aivan mahdottomia juttuja. Jeesus ruokki tuhansia ihmisiä muutamalla leivällä ja parilla kalalla. Hän käveli järven veden päällä. Aivan mahdottoman tuntuisia juttuja. No, kuitenkin peilasi siinä omaakin elämää, että onko minun elämässä tapahtunut tämmöisiä, että mahdottomat asiat olisivat muuttuneet mahdollisiksi. Mä tulin itse uskoon vuonna 1979, mä olin silloin nuori mies, 21-vuotias. Heti siinä alkuvaiheessa lueskelin muutamia kirjoja, jossa sitten kerrottiin kristillisestä rukouksesta. Ja siellä kerrottiin, että kun rukoilee, niin juurikin mahdottomista asioista voi tulla mahdollisia. Ja totta kai innostui, vau, aivan mahtava asia. No ei muuta kuin pannaanpa asia käytäntöön. Missähän olisi ensimmäinen mahdoton asia, jonka puolesta voisin rukoilla? No se oli niinkin lähellä kuin minun äitini jalassa. Äiti oli sairastanut pitkään jonkin sortin ihottumaa, joka oli tosi kiusallinen ja hankala. Lääkärit olivat sitä tutkineet pitkiä poikia, antaneet sitä ja tätä salvaa, ja ei se vain ollut loppunut. Ja lääkärit olivat todenneet, että tällainen krooninen ihottuma ei tästä eroon pääse, jotenkin voidaan vähän helpottaa. No, minäpä rukoilen. Rakas taivaan isä, paranna tuo äidin ihottuma. Kiitos, että se häipyy tuosta äidin jalasta. Aamen. Yksinkertainen lyhyt rukous. Siellä omassa huoneessani sen rukoilin. Ihan polvillani sängyn ääressä. Pitihän se testata, että toimiiko. Ja annapa olla, ei mennyt kuin muutama päivä. Niin tuo ihottuma loppui ja häipyi äidin jalasta. Olihan se minulle sellainen rohkaisu, joka kantaa vielä tänä päivänäkin. Mahdottomat asiat ovat mahdollisia, kun vain uskaltaa Jumalalta pyytää. Näitä kertomuksia, kun mietin tässä aamusella, olisi omastakin elämästä kertoa aika monta. Mutta tähän videoon ne nyt eivät vain kaikki mahdu. Mutta ehkäpä ensi kerralla parin päivän päästä jotakin lisää. Mitä hän kertoisin? Kertoisinko toisen parantumisihmeen? Se oli Opel Rekord Olympia -merkkisen auton kohdalla tapahtunut. Mallia, mitä hän mahtoi olla, 50-luvun lopun auto. No mutta minäpä kerron ensi kerralla siitä. Ei muuta kuin oikein mukavaa, lämmintä, kesäistä päivää sinulle. Moi!